Tervepä terve taas YouTube. Tänään meillä olisi pikkusen luettava kommentteja. Ja mun pitää sanoa vielä yksi asia. Facecam-video on tulossa. Joka on tosi hyvä. Mutta mennään suoraan asiaan lukemaan kommentteja. Eka kommentti. Oletko lesbo vai homo? Kuulostanko mä tytöltä vai pojalta? Mut mä en oo kumpikaan niistä. Lel. Seuraava kysymys. Kuinka vanha olet? Minä olen 11-vuotias. Äänenlaatu on semmonen 2-vuotiaan pojan. Sori. Tulee olemaan vielä parempi. Minkä ikäinen äitisi on? Minun äitini on 43-vuotias. Jep. Se sama tyyppi on laittanut. Kuinka vanha isäsi? Se on 42-vuotias. Onko sinulla koira? On, minulla on koira. Melkein 2-vuotias Sharpei. Katsokaa netistä, jos ette tiedä. Se on semmonen ryttynaama. Sharpei. Kolmas kysymys. Tää on pitkä. Tää on ehkä kaikessa paras kysymys. Haista vittu neekeri, homo, lesbo, huora, homo, vittu, ime äitis. Tai isäs. Vittu tyttö. Juu. Ensinnäkin sinä haukut vielä minua tytöksi. Ja sitten, jos sä haukut mua tytöksi, älä kato mun videoita. Jos mä oon jotakin liian tyttömäinen. Vaikka mä oon poika. Että kiva. Te ette näe niitä kommentteja. Mutta se ei varmasti. Jotkut sanoo mulle, että älä näytä niitä kommentteja kellekään. Tai niinku näytä niitä kommentteja, mitä on laitettu. Moni sanoo silleen. Joten niin mä en nyt näytä niitä kommentteja. Mä oon pahoillani. Muiden mielestä on ihan hyvä, että mä en näytä. No mennään toiseen kysymykseen. Jos sä olisit kannibaali, eli kannibaali, se joka syö ihmisiä, niin mitä tekisit? Jos mä olisin kannibaali, mitä mä tekisin? Söisin ihmisiä. Seuraava kysymys. Sitten kun sinusta tulee isä, mitä teet? Siis tää on nyt semmoista, että isä, äiti tai poika kysymyksiä. Eikö niinku mitään muuta? En jaksa edes vastata tuohon kysymykseen. Tyhmä kysymys. Tai ei tyhmä, mutta ei hyviä kysymyksiä. Seuraava kysymys. Milloin 20-30 VR giveaway tulee? Sitten kun on mennyt ainakin 14 päivää. Katsokaa se video, niin tiedätte pikkuisen mitä siinä tapahtuu. Kannattaa katsoa se video. Seuraava kysymys. Jos 20 VR giveaway eikä 30 VR giveaway, en katso enää videoita, se senkin perseereikä. No sitten ei, mene katsomaan Joppia tai MR-jallua tai jotain. Mulla on aivan sama. Aika paljon muuta kommentteja, vaikka mulla on ihan 2 tilaajaa.
Mutta se on pakko tulla 30 tai ei tule sitä 20-30 vielä giveawayta. Että harmi. No joo. Seuraava kysymys. Oot ihan paska, oot ihan neekeri. Miksi ketään edes kattoo sun videot? No, ei hirveästi niitä katokkaan, mutta mun täytyy kertoa teille pari juttua. Tähän, vaikka se ei teidän kommentti, mutta mun täytyy sanoa yksi juttu. Tää ei tule ole ikuisesti tämä YouTube-kanava, joku Jonathan. Seuraava mun kanava on Ninja Pro GT. Eli Ninja Pro GT, se tulee olemaan minun toinen YouTube-kanavani. Mutta ei ihan vielä. Sitten kun mä alan kuvaamaan koneella, jossa tulee olemaan erittäin hyvä kuvanlaatu, ei mikään pätkikäs paska, vaan erittäin hyvä mikkikin. Ei huono. Siis kannattaa mennä sitten suvaamaan sinnekin. Mutta tää on nyt tämmönen alku-YouTubettaminen tavallaan. Mutta tässä tulee viimeinen kommentti, joka on ihan kiva kommentti. Oot aika hyvä, mutta pikkusen tsemppiä vielä. Tee enemmän tai tee videoita Clash of Clansista. Mä oon pahoillani, mutta mä en tee vielä Clash of Clansista. Mä teen vasta koneella. Mä teen Growtopiasta, mä teen Clashista, mä teen Amnesiasta, mä teen tekee Outlastista, mä teen tekee Skywarsista, Mega Skywarsista, GTA V:stä PC, GTA IV:stä PC. Ja se tulee myös olemaan MRL:n Jopin kanssa, Growtopiaa, no en mä tiedä, hyvien kavereiden kanssa. Mulla on toinenkin käyttäjä, joka on aika tosi OP Growtopiassa. Ja sitten mä tuun GTA mä tuun Jallu ja Jopin kanssa pelaamaan. Ja no en mä nyt Herpankaan. Sitten mä tuun, mitä muuta? Random pelejä tulee olemaan aika paljon kanssa. 20 jaksoa mä teen randomituista ainakin. CSK:ta en tiedä, ehkä tulee olemaan. Kirjoittakaa kommentteihin, tuleeko CSK:ta tietokoneella. Sitten joskus ainakin kuukausi saan tai niinku voin käyttää tietokonetta ihan niinku koko ajan. Teen ainakin päivässä videoita silloin. Päivässä videoita, joka on tosi kiva. Skywarsia tai Point Battleä tulee olemaan Röpösen kanssa. Mä oon kyllä jutellut heidän kanssaan, että voivat ottaa. Kyllä, voivat pelaavat minun kanssani. Minulla on toinenkin YouTube-kanava, joka on erittäin hyvä, joka on siellä tietokoneella, mutta te ette pääse vielä siihen, mikä se on se mun kanava. Mä en muista enää edes mun kanavaa, eli se on se Ninja Pro GT, mutta te ette löydä sitä Ninja Pro GTtä vielä. Siellä voi olla muita videoita, mutta ne ei ole mun Ninja Pro GT. Ninja Pro GT:llä oli erittäin, siellä mä oon tehnyt vähän jo Jopin kanssa videoita ja pikkusen Röpösen kanssa. Tulee olemaan muidenkin kanssa vähän pelaamista. Mutta tää oli tässä. Mä sanoin, että se olisi moro.